고즈넉한 호수 옆에 자리 잡은 작은 식당. 작은 외관과는 달리 오래전부터 입소문이 자자한 유명한 식당이다. 손님들은 대부분 딱 하나, 블루베리 빵을 먹기 위해 이곳을 찾는다. 묵직한 도구로 반죽의 중심을 눌러 만드는 블루베리 빵. 특이한 방법이다. Tämä on se puntti. Tämä on paino, eli puntti. Tämä on vanha kymmenysvaakan vanha vastapaino, kato. Näin, tämä näin. Ei onnistu millään jollakin, jos otetaan tämmöinen vaikka purkkia, nimenomaan perinteinen tapa, kyllä nimenomaan. 넉넉히 패인 공간에 아낌없이 채워 넣는 건 바로 블루베리. Ja sitten siinä on hyviä niitä almonoideja tietysti ja kuituja on paljon. Koska silloin jos tämmöisen niin käytetään tätä marjaa, niin ei tarvitse lisätä mitään sokereita esimerkiksi niihin taikinoihin välttämättä. Niin siinä tulee yksi semmoinen asia, että ei tarvitse lisätä sokeria, koska tässä on sokeria jo itsessään silleen. 전통빵의 핵심은 역시나 블루베리다. 200도 오븐에서 10분간 구워지면 새콤달콤한 블루베리 향이 주방을 가득 채운다. 노릇하게 구워진 빵과 블루베리 잼의 조화가 먹음직스럽다. 그런데 지금도 충분히 훌륭한 빵에 블루베리 생과를 더한다. 이렇게 핀란드 전통빵 무스티카 폴라트가 완성됐다. 넘치도록 풍성한 블루베리. 빵이라기보다 블루베리 디저트인 셈인데 핀란드 사람들에게 전통 블루베리 빵은 주식이자 건강식이다. Kyllä aika usein tulee syödä. Ei lounas, tämä on tuonne vähän niin kuin jälkiruoka. Mä kävin lounalla. No on se jo aika terveellisen makuinen. Noin mustikat oli kyllä hyvä lisä tuossa porkkanakeitossa. Syöttekö useammaksi mustikoita? No nyt on kyllä kesällä syönyt, kun ollaan käyty itse keräämässä, niin päivittäin ihan. JTBC